Just tulin tästä kevyet lenkit himaa ja vedin jo litran vettä naamaan. Nyt mä vedän näitä omenoita naamaa. Mä vedän nää kaikki tästä. Eli nyt on taas perinteeksi muodostunut lihaton lokakuun käynnissä ja muistaakseni 2013 oli eka vuosi, kun sen haaste järjestettiin ja vuosi vuodelta se on kasvanut ihan älyttömästi ja nyt on taas hieno nähdä, kuinka paljon uusia ihmisiä on lähtenyt ottaa lihaton lokakuun haastetta vastaan ja nyt on oiva tilaisuus lähteä kokeilemaan lihatonta elämää kuukauden verran tai mitä tässä nyt on lokakuuta jäljellä. Niin aina voi lähteä messiin, jos et ole vielä aloittanut, mutta totta kai sen voi kuukauden vetää tästäkin eteenpäin, että ei se ole mikään ongelma. Tai sitten voi lähteä kokeilemaan ihan, jos oot jo elänyt lihatonta elämää, mutta oot vielä muita eläintuotteita käyttänyt, niin nyt on oiva tilaisuus lähteä kokeilemaan ihan vegaanista elämää kuukauden verran. Ja Facebookissa on hyvä Facebook-ryhmä Lihaton lokakuu 2016 muistaakseni. Ja se on hyvä semmonen tukiryhmä justiin. Sieltä saa tukea, kysymyksiä voi kysyä, ihan mitä vaan. Siellä on paljon ihmisiä, jotka on liittynyt sinne, jotka on ottanut uusia ihmisiä, jotka on ottanut haasteen vastaan. Ja veganihaaste.fi muistaakseni, vai onko se veganihaaste.net. Joka tapauksessa mä pistän linkin tuohon videon kuvaukseen sinne sivustoon. Se on semmonen veganihaaste-sivusto, jonka voi ottaa ympäri vuoden. Se on, yleensä se on aina tammikuussa vegaanihaaste. Mutta sen voi ottaa ympäri vuoden ja sinne kun ilmoittautuu messiin, niin sieltä saa oman tuutorin muun muassa, joka, no, se on sun tukena, vastaa sun kysymyksiin, mitä sun tulee ja muutenkin on tukena. Ja sitten sä saat kuukauden ajan päivittäin uutiskirjeen, jossa on reseptejä ja muita hyödyllisiä käytännön vinkkejä. Ja se on hyvä sivusto, todellakin suosittelen ilmoittautua sinne messi, jos kiinnostaa. Ja multa voi totta kai kysyä aiheeseen liittyen ihan mitä vaan, mä vastaan mielelläni kaikkien kysymyksiin. Eli antakaa tulla vaan kysymystä, jos joku asia askarruttaa. Eli ei muuta kuin kaikki haaste vastaa.